Olen otoinen, tämä ironinen, ylimääräinen helmi. Lohikärmeiden tarinoissa oli käsitys sitä, että maapallo oli muotoutu kuin palo. Hän uskoi itsensä. Pakko Antlerin muotoi se liten kohoavan pallon yläpuolella. Tämä näkyy yleensä punaisena pallona purväiden päällä ja muistomerkien puolelle. Mun sakret symboli, kuten pilari muonainen muotokuva. Pallon muotoinen, pallon muotoinen, pallon muotoinen.